kyllähän sitä on tullut asusteltua, että kestä kottosella. Äiti tekee aina evät töihin. Tänne emme töissä on ollut. Jo ollut. Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Medagruppan. Hyvää iltaa ja tervetuloa. Hyvää iltaa. Kapasen Sami soitti. Sanoi, että tarvivat reporterin peleihin ja kysyi, että joutasinko mä, että kyllä tässä joutaa, että ei tässä ole mitään niinku hommia ole tässä tiedossa. Niin otin perketin pestin kiinni ja kohta lähden lätsän hakemaan tuossa kuvaajan mukaan. Ja eiköhän se tästä uusi ura alaa. Vai mitä äiti? Mitä? Nimenomaan. Kyllä se äiti on aina kannustanut poikansa kaikessa. Isäukko vei 87 Nirlamon tukahtamaan kalvon peliä ja Brentsäperkiä. Brentsäperkiä näin pelaavan, niin mikähän Arima sitä yritti taklata, mutta ei se aika tiiliseinään törmäs siinä sitten. Onko sellainen eväs? Brentsäperkiä uskomaton karisma, että en tuo isä kertoi, että oli aika paljon raapit makatti. Mennähän Brentti sit. Kyllä siellä oli akkoja oli. Mitä ne sanoo, että yhdessä kauessa 100 akkaa. Perketi 100 akkaa! No, noita mullakin ollut kyllä, mutta yhdessä kauessa. Onko Kotleri vai Kaiservuosti? Perketi. No Kotleria. No Kotleri on hyvä. Nyt. Kyllä hammasti kun tuosta napsaatan. Noniin äiti! Noniin! Heippa. Hei! Ja lätsä. 3 minuuttia torilla. Hommia. Eikä vois Kalpalle hommi! Kapanen soitti, että tuu Kalpalle hommiin. Minä oon hommis. Minähän sanoin Lätsä, että minä pääsen Kalpalle hommiin. Lätsä takapenkki. Se on nykyään leidien ja haastateltavien paikka se etupenkki. Takapenkki Lätsä. Tää! Kapanen on kyllä hieno mies, että minut otti hommiin. Nyt Lätsä meillä on näytön paikka. Meillä on kaikki nyt mahdollista. Isot ovet aukes mulle. On kyllä huikee hetki. Lätsä, myö kuule tehdään semmonen homma, että kuule lehdet kirjoittaa, kuule ainakin pielave. Sinä ostat sen kameran pitää, se ei tarvi kun kamera paikalla ja sulla kun on kamerat on. Ettei sinä kummonen kuvaaja. Kyllä oli mahtava kun soitti, että ei kyllä päivä parane. Että Sami Kapanen, 24, tajuatko sen? Lätsä. Kuka sulle soittaa? Minä soitan. Minä soitan. Onko... Tajuatko sä Nirlan Monttu vai mikä Datarum Areena se nyt on niin? Siellä sitä ollaan hommissa kuule. Parkkipaikka perkele. Onko mulla parkki? Hei!